Moi, mä oon Janne Louhivuori ja mä oon tänään täällä On The Rocks rockpyhätössä Helsingissä. Täällä ollaan ja Black Devils bandin kanssa tehdään keikka täällä näin. Ja nyt olisi tarkoitus kertoa, miten se ääni lähtee täältä mun nurkasta kohti tuota yleisöä tuonne. Ja ensimmäinen asia ja tärkein asia on tietenkin tämä kitara. Ja mulla on tämmönen Gretsch Duojet vuosimallia 56. Tää on siis ainoastaan 2 vuotta nuorempi kuin minä. Me ollaan siis ikätovereita. Aika mahtava fiilis tämän kanssa. Mut sen lisäksi, että tää on vanha, niin tää on ihan oikeesti hyvä kitara. Mä oon nuoresta pitäen jo haaveillut Gretschistä, mutta ne on ollut aina vähän tavoittamattomissa, koska ne on ollut kalliita ja niitä on ollut harvassa niin kuin hyviä. Ja niin alkuaikoina mä oon kuitenkin soittanut enemmän niin kuin Gibson 335 Stratocaster-akselilla, vähän vaihdellut, ollut vähän kausittaista. Mutta aina mulla on niin kuin väikkynyt tuolla takaraivossa, että Gretsch olisi sellainen niin kuin hyvä siinä välissä. Sellainen niin kuin sellainen, jotenkin näiden kahden Gibson ja Fender-maailman niin kuin sellainen niin kuin niiden välissä oleva puuttuva palanen. Ja sitten mä oon jo tuossa niin kuin parikymmentä vuotta sitten niin siirtynyt Gretsch-kitaroihin niin kuin tämmöisenä pääsoittimena. Tämä mulla on ollut siis 10 vuotta suurin piirtein. Heikki Helalta ostin tämän silloin aikoinaan ja tykästyin tähän ihan mielettömästi. Tässä on aika tuhti kaula, jota mä aluksi ajattelin, että onko tämä nyt ihan oikeasti, onko mä nyt ihan tosissani, että onko tämä niin kuin mun juttu, mutta ei mennyt aikaakaan. Muutama päivä totesin, että tämä on just se, tämä on ihan mielettömän mukava kaula. Ja ennen kaikkea niin tässä on hieno soundi. Tämä on niin kuin Gretsch-maailmaa. Panas toi vielä toi pärrytin poistosta vielä toistaiseksi. Tämä on tämä juttu. Mutta sitten jos ajatellaan niin näitä uusia Gretschejä, mulla on siis varakeppinä tuommoinen vastaava Silverjet, joka on siis tätä uustuotantoa Gretsch. Ja vaikka niissä on niin olevinaan samantyyppiset tämmöiset D'Armon mikit, niin näissä on aika eri soundi näissä mikeissä. Tuossa on semmoinen aika niin kuin, korkeammalle niin kuin frekvenssitaajuudeltaan ulottuva yläpää. Semmoinen vähän niin kuin hifimpi soundi tuossa. Tässä on vähän semmoinen pyöreämpi, sanotaan jonnekin tuonne 2-3 kilohertsin paikkeille niin kuin antava semmoinen yläpää, joka on semmoinen vähän, niin kuin, se on vähän semmoinen tylsempi puukko. Mutta silti tässä on semmoista Telecaster-maista niin kuin meininkiä. Et tää toimii niinku tämmönen osasto ja tää Vekotin on mulla oikeastaan semmoisena pääkitarana ollut nyt jo vuosikaudet, että melkein keikka kuin keikka niin hoituu tällä. Ja varsinkin näissä nyt tänään kun soitetaan tämmöistä vähän tuhdimpaa rock and roll -meininkiä, niin tää on ihan erinomainen. Okei, täältä sitten lähtee johtoa pitkin tänne lauta. Tämä on, mulla on ollut nämä vekottimet tässä niin kuin jo aika usean vuoden, niin kuin tämä kimara, mutta vasta tässä ihan hiljattain, niin mä sain tähän uuden laudan ja uudet piuhotukset tämmöistä näin. Eli tuolla Custom Boardsissa, niin Arolooma Kimmo niin teki erittäin hienon vimpan päälle. Uusi jo rakensi tämän mun laudan ja nyt se on ihan niin kuin todella iskussa. Mä en tahalla hirveästi niin kuin joka vemputinta nyt tässä niin kuin käymään lävitse, mutta tämmöisiä olennaisia juttuja täällä on siis, mitkä on niin kuin ehkä mun soitossa niin eniten käytössä, niin Strymonin tämä kompressori, aivan erinomainen. Mm.
Se kompressio, sitä ei paljon huomaa. Se on siis aika jotenkin niin kuin läpinäkyvä tuo meininki tuossa. Mutta se antaa semmoisen hyvän just semmoisen, että se leikkaa sen ihan sen, niin kuin, miten nyt sanoisi, semmoisen turhan niin kuin asian atakista pois, mutta silti niin kuin tuntuu, että se oikeastaan tee paljon mitään. Sen perässä löytyy mulla tämmöistä särö-osastoa ZVEX, mitä tää sanotaan, ZVEX, niin Distortron, joka on tämmöinen, käytän tätä oikeastaan tämmöisen niin kuin, tämä on vähän niin kuin preampi, että mulla on vahvistimet toimii niin kuin ihan puhtaalla meiningillä, ja tässä oikeastaan on sitten semmoinen, mistä tulee semmoinen niin kuin ärhäkkyys tähän soundiin. Tää on niin kuin, tää on erittäin rock. Jos soittaa niin kuin ihan tämmöstä, se on sitä. Ja sitten kun halutaan vähän, että pitää pistää vähän enemmän niin kuin laulamaan vielä soolotilanteessa tämmöisessä näin, niin sitten, tai vähän muutenkin ahtopainetta, jos ottaa lisää, niin sitten on tämä Matt Professorin Little Green Wonder. Mutta tässäkään mulla ei ole mitään hirvittävän rajua niin kuin drivea, että mä oon oikeastaan, mun soittoideologia on ollut aika pitkälle se, ja soundideologia on nimenomaan se, että mä haluan, että kitaran oma ääni kuuluu niin kuin sieltä takaa. Että tässäkin niin kuin, tavallaan voi havaita, että kyllä siellä niin kuin se semmoinen niin kuin duo-jetin vähän telemäinen niin kuin baitti on siellä takana. Siis niin kuin se on siellä olemassa. Ja sitten vähän tämmöisiä ekstra juttuja. No, mulla on tämä Full Tonein Octafuzz. Se on tämmöinen ekstra perversio tässä laudassa, voisi sanoa. Koska siinä on, se on vähän niin kuin olisi äänensärkiästä paristot tähän loppunut, että se on nyykähtänyt meidänkin tavallaan. Panna sen päälle vielä. Ihan kumma. Aika kauhea, eikö ookin? Mutta täällä sitten kun panee vähän tuommoista delay-hommaa, Strymonin Volante, tällä hetkellä mun mielestä on niinku delay-vekottimien ykkönen ehdottomasti, niin niin sitten tulee tommosia just pervoja juttuja. Niistä mä tykkään. Ja okei, siinä on siis delay-osastoa, mutta mulla on sitä ennen mulla on tuossa Flint, siis Strymonin Flint, joka on niin ikään erittäin laadukas tämmönen ihan perus reverb-laite, josta löytyy vähän erityyppisiä. Täällä on oikeastaan kiva soittaa niin näillä molemmilla, sekä tämä Volante että Flint. Volante mulla on tässä Expressio-pedaalin päässä, että mä voin säätää tätä delayn määrää.
Sitten vielä vähän pikkulisukkena, niin otetaan noin Jam-merkkinen kouruslaite, jossa on aika hieno tuommoinen, jos lähdetään oikein niin kuin tämmöiseen usvamaailmaan, niin ehkä vähän semmoinen niin kuin Purple Rain-tyyppinen niin kuin siinä on semmoinen hyvä semmoinen niin kuin analoginen fiilis tuossa, että se ei niin kuin, ja se onkin totta kai, se on analogiveijä. Ja vielä lisää kaikumaailmaa, niin totta kai pitää olla sitten taas tuommoinen ihan tämmöinen niin kuin vanhan liiton jousikaikusimulaatio, tässä tapauksessa Bossin Fender Reverb, joka on musta yllättävän hyvä. Tämä on aika vanha purkkio, mutta joka tapauksessa niin tämä saadaan tämä tämmöinen ratakisko-efekti aikaiseksi, tai siis semmoista Dwayne Eddy meni. Vähän tremoloa sekavia. Niin. Se on jo aika hyinen toi lopputulos tällä näin. Tässä on niinku tää oikeastaan tämmönen niinku mun signaaliketjun perussysteemi. Täältä lähtee tosiaankin sitten, mulla lähtee siis ihan kahdella piuhalla left right tyyppisesti tuonne kahteen vahvistimeen. Vox 60-luvun puolivälin about Vox AC30 ja sitten semmoinen 70-luvun alun Silverface Vibrolux. Voxilla on vähän semmoinen niinku, siellä on vähän semmoinen niinku, miten nyt sanois, vähän hifimpi yläpää ja Fender on taas vähän semmoinen pyöreämpi yläpää ja ne kivasti niin tukee toisiansa. Aika monihan käyttää toki, niin kuin, että on kaksi Voxia ja siinä on niin kuin semmoinen tyylikäs pari, mutta koska mä en ollut koskaan löytänyt toista noin hyvää Voxia, niin mulla on vaan yksi, mutta toi Vibrolux osoittautuikin sellaisesti, että se on ihan älyttömän hyvä pari ton AC30 kanssa. Ne on aika miedolla tuolla, mutta kun niitä on kaksi, niin ne antaa hyvän tämmöisen niin kuin potkun tuolta. Ja niin kuin sanottu, niin ne on kohtalaisen puhtaalla ja kaikki, mikä tapahtuu sitten niin kuin särön puolella, niin se tapahtuu tästä pedaalisysteemistä. Tämmöisillä vekottimilla nyt tässä vedellään ja pikkuhiljaa tämä on niin kuin ikään kuin hyväksi tullut havaittua tämä romula ja mikä mulla on kerääntynyt tässä. Ja näillä voi mennä aika moneen lähtöön, että on ihan rock-meiningistä. Vaikkapa sitten meillä on tämmöinen Rolling Rust-niminen bändi, missä soitaan ihan toisen tyyppistä musaa, niin siellä taas ehkä pelaillaan vähän enemmän tämmöisiä sfäärien kanssa, niin silloin nämä on todella mainiot aseet siihen. Plektra-osasto. No nyt on käytössä tämmöinen Dunlopin 1,14 mm tämmöinen. Mä oon nyt tämän kanssa pelannut tässä niin kuin tämän tyyppisen, se on Plektra, se on soittolehti. Ja vastaavaa mä oon käyttänyt aikaisemminkin, mutta näitä on just tämmöistä sopivan paksusta, niin mä en ole nyt löytänyt vähän aikaa tämmöistä, myöskin tämmöistä niin kuin kiilotettua sileitä. Se pysyy mun kädessä paljon paremmin kuin tommonen, tämmöinen niin kuin matta-tyyppinen Plektra. Se vähän riippuu kai tämmöisestä käden hikoilun ergonomiasta tai jostakin vastaavasta tämä, että mitenkä tämä. Mutta tämä semmoinen sopiva hikoiluaste ja tai käden tämmöinen niin kuin eritteiden niin kuin tahmaisuus, mikä niin kuin kiskasee tämän Plektran tohon ja ottaa syleilynsä, niin se toimii tällä sileällä Plektralla mulle hyvin. Se on melkein, että se ei tahdo irrota kädestä, vaikka se haluaa heittää sen pois. Kitaran kielet on Daddarion nykslejä. Ne on osoittautunut ihan ylivoimaisiksi kieliksi. Vire pitää ja soundi pysyy hyvänä tosi pitkään.
pikkusen kalliimmat ehkä, mutta hintansa väärtti. Ei tarvitse ostaa niin usein kieli ihan. Musta eliksiirtyyppiset, semmoista, niistä mä oikein tykkään. Ne on vähän liian jotenkin, niin kun, niissä ei oikein ole luonnetta. Näissä on luonnetta kuitenkin. Moikka! Kähkösen Matti Black Tavis-yhtyeestä, terve! Tässä vissiin kertoo jotain kitarakamoista, niin täällähän näitä sitten on. Mennään kitarasta eteenpäin. Tänään ykkösvalintana on Gibsonin Colt Toppi 2000-luvun puolivälistä. Colt Toppi nostin siksi, koska TPS voitti 2010 Suomen mestaruuden, niin pitihän nyt kultaa saada itsellekin. Ja tämä on Hopeless Andyltä ostettu. Hän osti tämän treenin kitaraksi Monsterizerin keikkoja varten. Niin sitten se ei hänelle tarpeettomaksi ja itse koin, että tarviin. Koska Gibsonin mies olen, niin Gibsonita ihminen tarvitsee. Ja niitä on kerääntynyt vuosien saatossa riittävästi. Ja tykkään helvetistä tästä kaulamallista. 60 neck. 50 neck on vähän liian paksu. Studi en tykkää. Sillä on kiva soittaa. Toisena keppinä toimii sitten niin yllättäen Gibsoni Honeyburst, joka on 2000-luvun puolivälissä. Tää on erinomainen keppi. Tää käy mihin soittoon vaan. Gibson mies aina ollut ja niitä on aina ollut ja niitä tulee aina olemaan. Läjäni. Sanottiin joskus pienen poikan, kun aloitin kitaransoitot, että ei missään nimessä Les Pauluja ja Marshalleja. No, ihminen, koska olen sellainen, en usko mitään, mitä minulle sanotaan, niin piti saada Marshallit ja Les Paul. Minä olen tullut näittekään hyvin juttuun. Ja sitten tykkään paljon Slashista, niin hän käyttää samaa meininkiä. Ja pedaaleita nyt ei tässä nyt hirveästi ole, mutta Mad Professori, Deep Blue Delay, Super Overdrive. Ja sitten 90-luvulta MXR Distortion Plussa ja sitten viritysmittari. Hyvin toimii. Tässä on vähän erilainen klangi, mitä Jannella. Jannella on vähän semmoinen cleanimpi ja tässä on sitten vähän enemmän säröä. Mutta toi 5150 on toiminut minulla niinku aina helvetin hyvin. Et jotkut sanovat, että on heavy vahvistin, on rankka, mutta onhan siinä säätönupikoita. Kyllä minä olen saanut niistä bändille kuin bändille toimimaan ihan hito hyvin kaikki systeemit. Varsinkin tähän hurrikanismeeninkin, niin kyllä siitä lähtee tosi kliinikin soundi, jos haluaa. Et sormistahan lähtee se soundi, et ihan sama mitkä läjät siellä on, niin sormistahan se lähtee se koko paketti. Et ja MXR:ssä on sitten vähän, voisiko sanoa, murosempi soundi. Emme oikeastaan käytä näitä missään muussa sooloissa. Itse on aina ollut niinku kitara, piuha, styrkkari miehiä. Miettiin, että noikin on, no kai niitä välillä tulee käytettiin, mutta pääasiassa vaan sooloihin, että muuten mennään ihan sison ehdoilla. Olen tykännyt, niin kuin sanottiin, että ei koskaan laita Les Paulia ja Marshalleja kimppaan, niin todellakin laitatte, koska se toimii. Uskokaa, kun minä sanon. Kielet, blues-tiili, 11-5-2. Toimii erittäin hyvin. Plektrat on, niin kuin Janne sanoi äsken, soittolehdyköitä, Dunloppia, sinistä. En tiedä yhtään paksuutta. Tässä kyllä lukee, mutta millinen. Kauan panna maikkarin tunnarin lopuksi. Kiitos.